Maalaishuomenet täältä kriisikanavalta. Arkikuva jupakkasen kuin jatkuu. Taka nyt on kylläkin lauantai, että mä en tiedä, onko tää nyt ihan soveliasta. Tai mä teen tän nyt kuitenkin, kun on ollut kauhea polemiikki siitä kahvikuppikuvasta. Että mikä siinä nyt niin ärsyttää omassa kahvikuppikuvassa? Mun mielestä tää on esimerkiksi tosi hyvä. Kuinka tehdä vaikutus naiseen? Tuhlaa häneen rahaa. Vink vink miehet. No muumikuppi, se toimii aina. Löytyy vaskiseppää. No sit jos on kauhea kahvihammasporotus, niin kannattaa lähteä kyllä liikenteeseen tällä.